Se on morjesta ja tervetuloa taas Farming Simulatorin pariin. Nyt täytyisi jatkaa siinä ne heinäpaalihommat kyllä nyt loppuun. Mä en niitä tuossa videon ulkopuolella ehtinyt pelailemaan. Ja täytyisi saada sitä oilseed radissia laitettua sinne pelloille, niin saadaan lannotetta siitä, jotta ehtii sitten seuraavassa kuussa äästämään sen pellon taas ja heittämään siihen rypsiä, kun siihen piti, ei kun rypsillä oli keväällä vasta, siihen piti jotain muuta heittää kylvämään. Täytyykin katsoa, mä en ole ihan varma miten se meni. Mikäs tilanne täällä nyt missäkin oli. Ja miten oikeassa elämässä tämmönen paalaushomma tälleen sateella oikein hujuis, kun on märkää tässä. Ja tulisi paaleista vähän märkiä siinä vaiheessa. Kyllä siis tää Valtra on siitä huikee, että tää on niinku tän kanssa pystyy tekemään kaiken, mitä täällä maatilalla nyt ylipäätänsä tarvii. Tää on riittävän tehokas kaikkeen. Tää on aivan loistava vaan. Mä vaan tosissaan nyt oikein vielä tiedä, että mitä mä näillä teen, koska mulla ei ole vielä mitään semmosia elukoita, mikä näitä tarttis, mutta eiköhän nää säily tuolla pinossa jossakin. Mä tossa latailin jo modin. Ai niin. Mä unohdin jo, tulee täyteen. Niin latasin jo modin, missä se on todennäköisesti täysin sama kanala, mikä tässä pelissä on vakionakin, mutta sinne menee sen 360 kanan sijasta 600 kanaa. Joten mä vaihtanen ne kyllä sit semmosiin. Mut mulla ei ole tällä hetkellä rahaa. Ja sitten kun tässä on se, että esimerkiksi sijat ja noin muut pystyy siirtämään niillä kärryillä paikasta toiseen, mutta noin kanat taisi olla semmosia, että ne ei siihen sit taas mene, että ne joutuu vaan yksinkertaisesti varmaan myymään, niin niistä ei saa kyllä rahaa
Mä en pysty edes kanalasta toiseen niitä siirtämään. Tällä pelolla vähän järkevämmin nää piirut tullut tänne tehtyä. Tarvitse vetää kun edestä kas muutaman kerran. Eipä montaa enää. Montaa paljon kyllä enää tästä tuu. Olisikohan kolme. No vähän riippuu. Jos tästä tulee yksi vielä, niin kyllä täytyy neljä tulla tässä. Näin paljon tätä. Paitsi että... Me käydäänkin hakemassa täältä tää meidän vanha sotaratsu Fiatti. Koska mä just tajusin, että vähän saan ton Valtran tuolta hommiin, kun mä käyn tästä nyt ottamassa nää vaalit pois.
Takas tää Fiatti, tää on ihan huikee vehje. Täällä tämmönen kanssa, tälle ei tekis yhtään mitään Farming Simulator 19, mutta... mutta tässä kun on vaihteet, niin... Tää jaksaa mennä kyllä melkein mistä vaan. Sitten Valtran kyytiin taas. Eikö niitä olikin täynnä? Nyt ei varmaan tule enää kuin yksi kokonainen ja sit jää toinen saamatta. Jaa, en tiedä, kyllä tässä aika haipakkaa tätä tulee kyllä. En usko siltinkään. Ja tässä ei paljon oo. Jaa, kyllähän tästä nyt tulee. Yksi ihan kevyesti. Ja niin vähän, että mä en enää sitä siitä sitten otakaan. Viedään täältä pois. Oho. Loput paalit pois ja... No niin, miten me tätä sinne tarvitaan? Siellä vielä olisi. Koko tähän mahtuu.
taitaa mennä kaikki. Yksi olis vielä mahtunut. Vähän mukava olo ne kärry kans. Aika hyvin tässä kyllä tulee tota noin raskaammaksi tää peli, kun on näitä sekä heinäpaaleja että sit niitä kasvihuoneen tota rukkilavoja vielä. Tää mun taisi olla siinä ladossa silloin ehkä. Täytyy viedä tää sinne. Kylvökoneet jäi tänne viimeksi. Ykkösellä sisään. Näin sitä hoidetaan tuommoinen kulmaperutus. Mitä hemmettiä sä teet? Täältä piti mennä. Mitä hittoa? Niin. Tää on kyllä tosi hankalamallinen pelto. Tää tekoäly ei vaan niinku yksinkertaisesti osaa. Hetkonen. Miks tää tota noin? Joo. Ja kivet laittaa hyömiäs noukkimaan. Ja tosissaan mullahan tässä tää kivimurskaamo semmonen, että sieltä saa sitten tota kalkkia tuonne pelloille, niin tää on taas semmonen pelto, että ihan sama miten päin ton työmiehen laittaa menemään, niin ei osaa. Ei sitten mitenkään.
Saisko toi mennä, jos te laittais noin päin tohon menemään? Mikäs tilanne täällä nyt oli noitten? Joo, eli 4/4, 4/6 mulla on kasvamassa. Ja joo, eli idea oli nyt se, että mä pistän puoleen peltoon kanolaa ja yhteen laitan vehnää tai ohraa. Ja sit pari mä säästäisin tänne keväälle ja laittaisin auringon kukkaa tulemaan. Mutta noi täytyy myös joka tapauksessa kylvää nyt ensin tota oilseedia siihen, että saadaan lannotetta. Täältä nää myymässä nyt tässä välissä pois. Joku hetki, niin se olikin tossa. No, mennään täältä päin. Täytyy kyllä siinä vaiheessa, kun näitä kanaloita rupeaa säätämään, niin muuttaa silleen, että pystyy ajaa jotenkin läpi vaan tämän rekan kanssa tällä hetkellä. Tällä hetkellä vähän hankala systeemi kyllä. En mä tuosta vajaata viittikään ottaa tätä hunaja nyt tosta. Se on vaan alkaa sit hoitaa niitä kanoja. Ei noilla kasvihuoneilla, niin ei siitä rikastumaan pääse. Tai pääsee, mutta on se siihen työn
Työn määrää nähden kyllä. Muualta saisi parempaa hintaa ja eri vuoden aikoihin saisi parempaa hintaa, mutta kun toi on tossa ihan vieressä, niin mieluummin haen aina saman tien sit ne rahat. Mahtaakohan tää sentään jaksaa tätä kylvökonetta hoitaa. Tää on vähän niinku tuolle Valtralle hankittu tää kone, niin voisiko tää toimii paremmin, jos mä laitan tuolta peräkulmasta tän aloittamaan? Yllättävän hyvin jaksaa vetää. Vähän jäänyt turhaks kyllä tää Toyota nyt, kun ton Mannin hankki. Mähän tällä ensin kuskailin noin kaikki kananmunakennot sun muut. Toyota nyt talliin tältä vesisateelta suojaa. Tätä täytyy kohta käydä tankkaamassa. Noissa on tankki täynnä, mutta tässä ei. Mut joo, mä luulen, että mä jään nyt nää kolme peltoa tästä kylvämään ja äästämään ja kivien nostelemaan ja palaillaan me seuraavilla videoilla sitten asiaa. Se on nyt tältä erää taas. Morjesta!